kiva juomaa. Sitä on erilaista. Ei oo meillä näkynyt kivaa juomaa. Sen takia Lauria lähdetään katsomaan, että se on pikkuja. Täällä on Kivenlahden Vesseli, oikein viettävänä nuori nainen. Vielä jopa. Hän kaipaa teidän kavereita, siis Kivenlahden Vesseliitä tänne näin. Tässä on mokajengi ja tässä mokajengissä on menty naimisiin joka helvetin vuosi. Menet sinne vaan, niin jumalauta saa ensi vuonna naimisiin. Ei mikään hätää. Tässä kun mulla pari kertaa huomattu kuteita ja vessaa löytyy. Ei varmasti mitään. Jaha, Anu lähettää teille terveisiä, että nyt juomakeuttaa heti. Anu olikin varattu. No, hänen nimi on Anu Veiru, eli hän luetaan aina nimensä, niin kun katsakoulussa kävi siinä kuin Anu S. Meilläkin oli eilenkin moni. Onneksi ei ollut Anu Saukko. Perkele paskanen jätkä tuli tähän näin. Terveys, lähetä nyt. Oopolle terveisiä ja tänne alaikäisestä rauhaa. Näytellään hyvän näköinen paita, siinä luki Elo Venäjä.